tarvitse ratsastaa koko aika eteen. Hyvä ohjaustuntuma vaan. Säilyy koko aika. Ja nyt tarkkana siinä, kun te ratsastatte niitä voltteja, niin että kädet pysyy aina omalla puolella sitä hevosen säkää. Tarkistatte taas kevennykset, kun suunta vaihtuu. Ja sama harjoitus, voltit, myös tässäkin. Joo, tästä. Meni. Vinkapoju voi tulla. Hyvä. Tiia, vaihda laukkaa. Virkko on väärässä laukassa. Noin. Aika hyvä tie siinä. Pieni näpäytys tähän. Muistakaa jatkaa samalla tavalla kuin ennenkin lähtee. Ollaan laukassa nää esteet. Ja sitten vinkapoju voi tulla perään. Hyvä. Tuut nää. Joo, voi tulla. Ja sitten Birk tulee tähän väliin. Nyt oli ponnistus.